Taas täällä vanhalla korjaamalla vähän se Fiatia rustata. Mä viime viikolla tein siihen pakoputken läpänkin. Se on justiin samanlainen mun itse kehittelemä versio, mikä on Taavetissa ja Muffisakin. Tuo vaan tuli aika täpäräksi tuo koko, että se ei oo kovin paljon isompi, mutta on kuitenkin vaan isompi. Ettei ihan vesi mene. Joo, haspulee käheen näköinen. En oo vielä päässyt testaamaan. Vaan että miten se näyttää, kiliseekö ja kaliseekö ja pitääkö vammasinta mörinää ja mitä ikään on nähty vai mitä. Muuten nyt oli jännä, kun mä tulin tänne, niin mä otan tuon. Niin kun mä tuossa päivällä kävin täällä, mistä tuo lohkolämmitin menee, se oli ihan märkä tuosta ympäriltä. Ja tuollakin näkyy, että siellä oikein vesi kiiltää. Ja sitten kaikkia tämmöisiä, kun mä mietin, että mikä tuo, mistä siis tuolta jostain vuotaa öljyä. Ihan selvästi. Siis, mutta eihän tuolla pitäisi olla öljyä. Siis tuohon menee suoraan vauhtipyörän kylkehen vaan. Vai onko mukaan startissa joku ihmeen öljy? En minä ainakaan mikään kuullut, että olisi. Mutta kuitenkin. Niin että kone oli ihan ei kostia, mutta onko se vaan, että se on niin lämpötilaero, että se on kondensoitunut. Ja tuo, mutta se mä ihmetän, miten se tuosta kohdassa, se ei ole ikään vuotta. Se on joskus tuosta mustasta pientä tihkua saattanut tulla, mutta ei ikään niin kovaa, että siihen olisi huolestuttu mitenkään. Ja mä siellä akun kenkiä mä nyt ajattelin testata, niin mä huomasin, että kun mä tuon laitan tuohon, niin se lyö pientä kipinää. Eli se purkaa akkua hupasasti johonkin, mutta vai vaan hetkinen. Se joo, se purkaa, vai purkaako? Purkaako vai eikö? Ei se tuohon purkaa, kun mä ajattelin, jos tämä on näin, niin sitten he purkaa tuohon radioon. Kun se lähtee sitten päälle, kun siinä on herätteet ja kaikki samas. Tuonkin johtohelvetin voisi vähän se... No, siinä on jo vähän se kynittykki pois, mutta... Niin kuin tuossa on itse tehty Ankara Zetto-adapteri. Kun siinä oli joku erilainen se antennin pää, niin... Siis sitä vähän mudata. Sieltäkin niin vähän se kupruille ja sen voisi Mutta näyttää aivan eri veriseltä tässä kamerassa tää raktori, mitä oikeasti. Vai tekeeköhän sitä sininen valo? Tuo näyttää tommoselta helvetin punaiselta. Tää on tämmönen, ei mikään oranssi, mutta no miten Fiatit nyt värit näyttää. Mutta joo. Tuohonkaan ei ole vielä laitettu mitään, mutta mä yritin nyt käsistä repiä irti niin kovaa, kun mä jaksoin, eikä se hievahtunutkaan. Ja. Niin tuollakin näkyy ihan tuommoisen kostiona. Koko lohkon kylyky. Vittu venttiilikopan päältäkin on ihan kostio. Mutta tuo ei oo kyllä mitään vakavaa, mä luulen, että se on varmaan vaan tai kondensio. Tuossakin. Kondensio paskaa jotain semmoista. Tuossa muuten jos jollakin palaa Fiatissa se punainen huutomerkki, niin tuossa on semmoinen ihme poju, niin tarkistakaa, että se ei ole jumissa. Katsotaan, jos olette joku paperipallo painaa alaspäin, kun siinä on mennyt ne systeemit poikki. Systeemit poikki, jotka korkkia pitää paikalla, mutta ei ole kai siinä. Niin, muuten mä olen miettinyt tähän päävirta katkaisia, mutta sitten mä ajattelin, että kun akultahan niin toinen johto menee runkoon ja toinen tulee solenoidille ja solenoidilta se menee sitten startille. Tai siis
silleen hupaisesti. Vai miten sehän vittu se, että menee? Vai meneeköhän ne tuota sisään kautta, kun se ei tuohon tuu. Mutta kuitenkin se tuota niin, mä ajattelin, että mitä järkeä se on tuohon päävirta katkaisia laittaa, kun sehän menee helvetinmoinen jännite, kun se rupeaa starttaa, ettei mikään työvalokkaa vie niin kovaa jännitettä. Kun se olisi niin nätti, helvetin nätti, jos hytistä saisi päävirta pois. Sitten mä ajattelin, että kun tästähän tulee nämä johot, joita pitkin se menee hyttiin tuonne kojelaualle ja sieltä sitten virtalukolle ja sitten sieltä joka paikkahan. Tai ei se edes virta, se menee ennen virtalukkoakin, saataan sinne radiolle, kun se on päällä, vaikka avainkin ottaa pois lukosta. Mutta, niin mä ajattelin, että kun tuossa on, löytyy valmiiksi tuo reikä. Siinä on ennen ollut tuo pistoke, että siitä saa pullotelineessä olevan hapottajan päälle. Mutta se on nyt vähän se teurastetumpi malli tuo katkaisija näin, niin mä ajattelin, että kun mulla on paksua johtua, ei ihan niin paksua kuin tuo, mutta. No ei tuo niin kamerassa saataan tää, mutta huomataan paksumpaa, sitä saa kaupasta. Niin, jos mä laittasin sen niin, että kun, vai en mä muuten tää tarvita johtua, koska jos mä nämä johot, mikä tuossa on, siihen tulee tuo ruskia ja tummaa sinin on ne, mikä eniten on väliä. Ja sitten siellä on joku turkoosin välinen geilahto. Niin niistä laittaisi tuota niin katkaisijalle tuo. Että sitähän se olisi muuta kuin kliks, niin saa tuota niin päävirran pois ja päälle. Tai ei niin kuin varsinainen päävirta, että jos jostain maailman kummallisesta syystä, niin yhtä äkkiä solenoidi päättäisi räjähtää, niin se silleen ei sitä voisi mitään, mutta voi, mutta olisiko ne yliporvassa tuosta vaan kun ne nipsi ja sitten kaikki virrat pois ja takaisin. Pitää vaan hommata sen verran järjiä viiksikatkaisia, että se kestää. Siihen käy mikään vittu lasten leikkikalusarjasta olevat. Ja, mitäs muuta? Mä oon tuossa nyt noita johtoja ottaa irti, kun ne on ihan, jos tästä näkee, niin ne on ihan öljyisä. Se on... Tuossa näkyy se satana Orbitlorin kyrpä. Tuosta raosta vuotaa, tuolta noin, mihin tämä Stefan menee. Tuolta näkyykö? Joo, näkyy justiin tuo Stefan, se vuotaa. Mutta Maria Kankala kehuu, että siihen pitää olla erikoispesiaali Jin-chan-chong työkalu, jota saa vain luotettuista valtraliikkeistä jotain paskaa. Niin, että se siellä tuota ei olisi se korjaus, niin mä ajattelin, että vienyt sinne satana tuo Maria Kankala jotakin askarreltavaa. Orbitloori repii irti tuolta ja vie se, ja samalla mä vien ne saatana ihmeholokit, tai siis ne nuffin vakioholokit, mitkä ne lähetti. Ja josta mä maksoin 80 saakeli, mä sanoin nimenomaan, että en mä tarvii tätä paskaholokit, mä haluan sen kunnon holokit. Mutta juu, kahtellaan.